ヘルシンキの郊外へやってきました。町の中心をちょっと離れただけなのに緑がいっぱいですごく静かです。住宅地というより森の中に家があるみたい。なんだか羨ましいですね。あ、誰かいますよ。こんなとこからすいません。こんにちは。素敵な人ですね。テルヒさんはデザイナーだそうです。ちょっと寄っていきませんかですって。Mutta hei, mä voisin esitellä meidän tuotteita. Meillä on sisällä niin prototyyppejä ja tällaisia, niin voitte nähdä ihan livenä meidän töitämme. お邪魔します。 It's a very old outside, but quite sort of modern and whitewashed from inside. 家の中は素敵な家具でいっぱい。全部テルヒさんがデザインしたものだそうです。このチェストも素敵ですね。最近では海外からの注文も増えているんですって。わかる気がしますね。Tässä meillä on Feed Me-kalustesarja, säilytyskalusteita. Tästä tekee hauskan erityisesti lapsille. Voi sulloa tavaroita, säilyttää ja siivouksesta tulee hauskaa lapsille. テルヒさん、なぜフィンランドのデザインって素敵なものばっかりなんですか？ Puu on ehkä se suurin osa syy siihen, että meillä kasvaa tosi paljon metsää ja siitä on ajan saatossa täytynyt aina tehdä kaiken näköistä. Ja ehkä myös siitä käytännönläheisyydestä, että suomalaiset haluaa aina tehdä kaiken itse. Eli meillä se lähtee semmoisesta, me ehkä saadaan se äidin maidossa, että täällä on rankkaa asua, on kovat talvet. Mun mielestä se tulee siitä, että semmoinen käytännönläheisyys ja halutaan ja pystytään tekemään paljon itse. なるほど。心地よいデザインは寒さを楽しむためのものだったんですね。